No niin, sähköä vasta. Sähköä. Sinä viet. Ohi. Rauha siitä. Kuni siellä. Polveen väliin vaan. Polveen väliin. Laana sulkee. Laana sulkee. Nyt hei! Ohi, älä jäsi. Laana vetää suljettu. Varovasti sviipit. Varovasti siitä. Irrota se kurista. Tarkkana. Tarkasti. Käsi itelläs tuonne polveen sinne. Tarkasti. Puske. Noin, hyvä. Selkä suoraksi. Pää ylös. Pää ylhäällä vaan. Nyt ylös vaan. No just niin. Hyvä. Polveen väliin. Peruta vähän. Peruta vähän. Varasta kurista. Varo sviippiä nyt, silloin sviippiä. Varo sviippiä. Leveä asento vaan. Vähän taaksepäin. Alhaalla. Ota jaloista kiinni ja taaksepäin vähän. Jalastakin jalka paina alas. No niin. Ohita nyt kun on jalasta kiinni. Paina taaksepäin. Vedä toinenkin käsi sieltä vähän syvään. Taaksepäin pakkia ja... No niin, nyt on molemmat jalat. Nyt lähdet mennään. Ohita. Jalat tippuu ja ohi. Ohi vaan, Toni. Jalka alta. Heitä ne jalat kokonaan ylös. Vähän taaksepäin ja jalat ylös. Varovasti sweepin kanssa. Pidä se käsi itellä se oikein. Laana vetää sinne väliin. Polveen väliin. Tarkkana Toni, varo sweepiä. Jalasta kiinni. Jalasta kiinni. Irrota Toni sen jalka sitten vasemmasta alusta. Älä olla aika passiivisia. No niin, läpi vaan. Hyvä Toni. Etäisyyttä vaan. Nyt etäisyyttä. Nyt etäisyyttä se Toni. Varmasti. No niin, läpi. Hyvä Toni. Läpi. Kierrä. Nosta ylös se. Vedä se vasen kyynärpää sisälle! Käsi sisälle, vasen kyynärpää alas! Vasen kyynärpää sisälle, sinne alas! Ne vähän mätkärä, noin hyvä. Pois, Toni! Pois, Toni! Riskillä nytten! Sieltä, just noin! Loppu asti! Riskillä! Heti ylös! Ylös vaan! Älä kattele aikaa, 2 minuuttia, ylös vaan! Heti ylös vaan! Sulla on hyvät otteet! Nyt ylös! Tarkkana sen käden kanssa! Nyt ei riskejä. Toni! Ylös vaan! Varovasti sen käden kanssa! Pois! Selkä suoraan! Pää ylös! Pää ylös! Nyt ylös asti, Toni! Heti ylös vaan! Riskillä vaan vähän! Hyvä etäisyyttä. Polvi väliin! Ota niukka! Läpi nyt forssilla läpi! Pura otteet! Älä anna kättä sinne nyt! Vedäs käsi sisään! Tarkkana! Nyt taas katjaa. Hei, kainalo auki! Seisoma, ihan kiinni ja seisomaan. Ylös vaan Toni! Ylös vaan! Heti vaan! Ei tarvitse pitää riskejä, ottaa vähän väliminuuttia jäljellä. Ylös vaan Toni! Toni tulee sieltä vielä oma liin. Ylös vaan! Pää ylös! Vai nousee! Pois vaan! Kädet sinne muniin! Polveen väliin! Noniin! Läpi! Nilkka!
Käsilukko. Nyt hyökkäyksiin! Käsilukko, Toni. Käsilukko. 45 aikaa. Hei, ota nyt käsiin se jättä siitä. Nyt se... Tilanne on hyötynyt. Nyt lopeta, nyt räjähtää. Käteen. Ota siitä vaan! Joo, hyvä! Pisteet tulee. Puranen. Nyt käsilukko. Nyt äkkiä puranen jalat siitä, puranen jalat. Nyt Joje! Ota jalka kiinni! Pysty käsilukko. Kohta jättä pystyy. Hyppää käteen! Jalka kiinni, nilkka kiinni! Heti ylös, Toni! Nilkkaa! Ja voittaja. Kyllä! Ville Markkanen.